Jotain DRG. Tuossa lämmitysvaunupulla on heti pisti silmä ensimmäisenä DRG. Sitten mun pitäisi olla yksi veturikin vielä DRG. Aikoinaan tässä oli raideyhteys niin, että mä pääsin tuolta Simolarnaltakin niin tänne, oli tulovaihto, tää on vissu kauempana. Kyllä. No siitä on ilmeisesti pitkä aika. Joskus, koska pitää surullakaan 75, koska sitä surullua. Mulla on vielä, kun teillä on varmuuslukitukset, tuommat yksiipiset tulosiivet. Okay. Tuolla päässä oli kolmet siivet, eli täältäkin oli siitä tulosiivet. Okay. Kuskutluvun lopulla asti, että ne oli henkilöliikin. Minäkin olen matkustanut letällä tämän radan vanhalle asemalle. Tää ei oo uutta vielä, mutta sitä kun jatketaan, niin sit on. Niin joo. Nyt täytyy YCK-mone. Sivuraiteet mennyt tuonne teollisuuslaitoon. Jossakin näillä paikkeilla tuli sit vaihteet. Sitten mennään vaan yli.
Kotihan on toinen, jossa asema on jäänyt vanha, asema on jäänyt pois. Sua lähti kolmas. Okei. Suolaudilla on hyvä katuasema, katu sillä on kaksi asemarakennetta. Tää sen tää toimii. Kadun kummassakin tää päässä. Tää sen tää tasuri toimii. Ettei käynyt niin kuin kävi aikanaan 2011 ämpäryreissulla Kajaanissa se paikallilana. Siellähän mentiin sinne alas, niin takaisinpäin tultiin, niin ihmeteltiin, että miksei tasurin kilkata, niin sitten sen jälkeen, kun viimeinen vaunu meni tasurin ohi, niin sitten rupesi kilkatuskulma. Mä nähdään, että se on väärin pelaava lähtikä, että mikä reilu tässä olisi. Eikö Porissahan ei välttämättä syytä osunut siirtää sitä, kun se on radan varrella? No tuli, menee se sivuun. Menikö se vähän eikö? Koska ratahan sitten, kun mennään eteenpäin Mäntyluotoon, niin, niin se on se mutka. Niin joo, joo. Eikö se ollut siinä vaiheessa vai oliko se jo Mäntyluodon rantaa olemassa jo ennen kuin se siirrettiin? Oli paljonkin ennen. Eikö muuten Porissa päässyt ajamaan ympäri? Pääsi aiko joo. Siis kaupungissa? Joo. Pyydettiin kaksi kertaa Kymijoki. Kymijoki? Ei Kymijoki, kun tuo Kokemäenjoki. Ja sitten miten oli varkaus? Ei, hetken aikaa. Mutta siis puhutaan jostakin puolen vuoden jaksosta. Milloin? Silloin kun tämä Haruslahden rata oli valmistunut ennen kuin tämä toinen rata niin lopullisesti niin purettiin poikaisesti. Ja... Vuosi. Mitä suru? Joo. Vuosi. Mikä vuosi? Mä muista vuotta. Se oli ihan siis semmoinen, että tuossa ne oli hetken aikaa molemmat. Just se, kun sä joutti jotain viimeistelytyötä jotain tekemään, niin sen takia tämä kaari saattaa nyt tulla sitten niin sitä uudempaa linjausta. Niin. No vissiin jo tuolla on se vanha linjaus. Joo. Tuossa vallien jäämässä. Joo, on se. Jossain vaiheessa joku kolmiokin. Kato noin pysähtyy. Ei mun tietääkseni. Varmaan tulee junaa tossa. Vielä harvemmin lättähakku. Täytyy oikein lähteä perään kattoo, että mikä lättää, mikä sieltä tulee ja pysähtyy ja ajaa sivuun. Tästäkin on ne varoitus vai? Joo. CK. Aksel laskee. Leikkaus. Toisaankin puolella.
tulorakennelma. Mä en tiedä. Märkä asfaltti tuon aurinkoon. Joo. Okay.